niin. Sittenpä ei lienekään enää mitään muuta kertomista. Sillä mitäpä penkoa roskakasaa kauemmin. Jaa. Saara ja Ville, he menivät naimisiin. Ja Alpio oli sulhaspoikana. Minä ja Palmu, me hankimme Villelle ammattikoulupaikan ja ehkäpä voimme auttaa poikaa vieläkin. Niin että nyt lienevät kaikki arvoitukset ratkaistu. Paitsi yksi. Mikä oli se neidin nimi, joka löysi ruumiin? Siis... Pojat unohtivat kysyä sitä. Se on Alli Pelkonen. Se olen minä. Mihin te nyt oikeastaan olette matkalla? Avaamme ikkunoita Eurooppaan. Vuorineuvos Melkonen nimittäin maksoi koko kuoron matkan. Palmu otettiin mukaan maskotiksi se, kun ei laula. Yleensä. Paitsi. Joskus. Mutta se onkin sitten jo toinen juttu.